Lakko tarkoittaa sitä, että työntekijät lopettavat työnsä hetkeksi. Lakolla he haluavat vaikuttaa työnantajaan tai hallitukseen. Suomessa lakot ovat sallittuja, jos ne tehdään sääntöjen mukaan. Lakko voi liittyä esimerkiksi palkkaan, työaikaan tai muihin työehtoihin. Suomessa lakot ovat sallittuja, jos ne tehdään sääntöjen mukaan. Lakko voi liittyä esimerkiksi palkkaan, työaikaan tai muihin työehtoihin. Suomessa on usein lakkoja, koska ihmiset haluavat vaikuttaa. Suomessa ihmisillä on oikeus kertoa mielipiteensä vapaasti. Lakko on yksi tapa tehdä se, koska ihmiset haluavat vaikuttaa. Suomessa ihmisillä on oikeus kertoa mielipiteensä vapaasti. Lakko on yksi tapa tehdä se. Hallitus haluaa muuttaa työhön liittyviä lakeja, monta lakkoa. Monet työntekijät eivät ole tyytyväisiä hallituksen uusiin suunnitelmiin. Hallitus haluaa muuttaa työhön liittyviä lakeja. Vaikka lakot voivat joskus aiheuttaa ongelmia, ne ovat tärkeä osa demokratiaa Suomessa. Busseihin ja juniin, kouluihin tai terveydenhuoltoon. Vaikka lakot voivat joskus aiheuttaa ongelmia, ne ovat tärkeä osa demokratiaa Suomessa. Lakko tarkoittaa sitä, että työntekijät lopettavat työnsä hetkeksi. Lakolla he haluavat vaikuttaa työnantajaan tai hallitukseen. Suomessa lakot ovat sallittuja, jos ne tehdään sääntöjen mukaan. Lakko voi liittyä esimerkiksi palkkaan, työaikaan tai muihin työehtoihin. Suomessa lakot ovat sallittuja, jos ne tehdään sääntöjen mukaan. Lakko voi liittyä esimerkiksi palkkaan, työaikaan tai muihin työehtoihin. Suomessa on usein lakkoja, koska ihmiset haluavat vaikuttaa. Suomessa ihmisillä on oikeus kertoa mielipiteensä vapaasti. Lakko on yksi tapa tehdä se, koska ihmiset haluavat vaikuttaa. Suomessa ihmisillä on oikeus kertoa mielipiteensä vapaasti. Lakko on yksi tapa tehdä se. Hallitus haluaa muuttaa työhön liittyviä lakeja, monta lakkoa. Monet työntekijät eivät ole tyytyväisiä hallituksen uusiin suunnitelmiin. Hallitus haluaa muuttaa työhön liittyviä lakeja. Vaikka lakot voivat joskus aiheuttaa ongelmia, ne ovat tärkeä osa demokratiaa Suomessa. Busseihin ja juniin, kouluihin tai terveydenhuoltoon. Vaikka lakot voivat joskus aiheuttaa ongelmia, ne ovat tärkeä osa demokratiaa Suomessa.